Tervetuloa tänne Håkhillille Nuuksioon. Mä oon Huotarin Annu. Täällä Nuuksiossa, Villa Armaassa, mä olen lapsuudessani kokenut parhaat saunaelämykset ja sellaisia elämyksiä me halutaan tarjota myös meidän vieraille täällä Håkhillillä. Me Håkhillillä halutaan ottaa huomioon vastuullisuus kaikissa valinnoissa. Mökkisaunoihin on hyvä valita pesuaineeksi ympäristömerkittyjä ja biohajovia tuotteita. Saunaelämyksen tärkeimpiä elementtejä on kiukaan valinta. Olkoon se sitten sähkökiuas tai puukiuas, sen valintaan kannattaa kiinnittää huomiota. Tällaisessa vuokramökkikohteessa on tosi tärkeää kiinnittää huomiota turvallisuuteen ja ohjeistukseen. Meillä täällä Håkhillillä me otetaan meidän kaikki ulkomaiset vieraat vastaan ja heille kerrotaan tästä suomalaisesta saunaelämyksestä. Suomalainen sauna on kokonaisvaltainen elämys ja sen takia yksityiskohtiin kannattaa kiinnittää huomiota. Siihen vaikuttaa valaistus, laudevalinta, erilaisten saunatekstiilien valinta, saunatuoksut, samppoot, saippuat. Näistä kaikista yhdessä koostuu suomalainen saunaelämys. Jaahas, meillä täytyy ollakin sauna lämmin, eli minä lähden saunomaan.